Looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. No, you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Moikka kaikille, moi kaikki. Okei, okay, mä en tiedä miten mä niinku aloitan tän videon, koska kaikki kuulostaa huonolta. Niinku kuulette, mä teen videon suomeksi. Mä oon jo tehnyt videoita ruotsiksi ja tanskaksi, eli mä voin laittaa ne linkit tonne boksiin. En mä tiedä sitä nimeä, jos te haluatte katsoa ne. Mä en tiedä yhtään, mistä mä tuun puhua tässä videossa, niinku niissä muissa videoissa mä oon puhunut. Mä en edes tiedä, mistä mä oon puhunut. Mut siis aika usein, kun mä laitan kameran päälle, niin mä puhun vaihdosta. Elikkä puhun varmaan jotain siitäkin, en mä tiedä, niinku aina. Itse asiassa ihan silleen coincidence tai silleen, että mä nyt teen tän videon suomeksi, koska mun isä on nyt täällä Espanjassa munkaan, tai siis nyt se on just kokouksessa, mut siis mä sanon nyt jo tässä alussa, että jos mä sanon jotain väärin, niin sori, mut siis mä puhun kyllä ihan suomea, mä ihan suomalainen, puhun suomea kotona ja kaikkea, mutta aina välillä ei me oikein, tai silleen, että aina välillä teen virheitä, koska en mä tiedä, suomi on aika vaikea kieli. Eli missä me nyt puhutaan? En mä tiedä, onko tää vaihtariasia, mutta se on niinku mun vaihto vuodesta silleen tapahtunut. Mut siis kun mä mietin, mitä, missä mun pitää puhua, niin mä just katsoin tota viewfinderia. Toinen sana, mikä mä en tiedä, mikä on suomeksi. Onko silleen sana suomeksi? Viewfinder. No joo, en tiedä. Ne aina sanoo, että mulla on siniset silmät, mikä mulla ei ole sinisiä silmiä, mulla on niinku silleen harmaa vihreitä tai silleen. Niin ne sanoo silleen, että oi, et sä oot niin niinku blondi ja sulla on niin siniset silmät. Tai siis joo, mä ymmärrän, mä oon niinku enemmän blondia niille, niinku kaikki mikä on muuta kuin silleen tumman ruskea, niin se on blondi. Kaikki mikä ei ole silleen ruskeita, niille on niinku sinisiä silmiä. Tää hauskaa. Tai silleen, en mä koskaan itse sanonut, että mä oon blondi, mut täällä niin kaikki on ensin, että oh my god, sä oot niin blondi. Kai mä oon blondi, en mä tiedä. En mä nyt silleen blondi tai silleen, että en mä Suomessa niinku sanoisi, että hei, mä oon blondi. No joo, vaaleanhiuksinen ainakin. Toinen asia tästä suomen kielestä, niin se varmaan nyt kaikille tai sille, ketkä ei puhu suomeen, se varmaan kuulostaa ihan kamalalta, kun se on aika ruma kieli tai tälleen. Tai mun mielestä ainakin. Mut ihmiset niinku, täällä mä oon huomannut, kuin ruma kieli se oikeesti on. Mä oon aina niinku ajatellut sitä, että oho, että se aika on niinku rumat kieli. Mut nyt kun mä oon täällä ja mä niinku, jos mä puhun suomeen ja joku kuuntelee mua, niin mä vaan mietin sitä, että niinku, miltä se niinku kuulostaa niille. Tai niinku mulle se kuulostaa niinku normaalilta, kun mä puhun sitä ja tälleen. Kun mä kuuntelen sitä, niin ah, niinku, niin ruma kieli. Aika usein mä oon kuullut, että suomi kuulostaa niinku Venäjältä ja espanjalta. Tai silleen jotenkin niinku miksi niistä. Ja mä ymmärrän sen Venäjän puolen, mä ymmärrän sen. Ja sit se Espanja, niin varmaan siksi, koska meillä on R-t ja niinku tälleen samat niinku soundit, tai silleen kuin Espanjassa, tai silleen, että meillä ei ole mikään R, tai mitä tällaista kuin englannista. Ihmiset myös aina luulee, mä en edes tiedä, missä mä puhun nyt, mä vaan niinku puhun, okei, okay, no anyways. Niin ihmiset täällä luulee, että mä oon saksalainen. Mä oon kuullut pari kertaa, että ne luulee, että mä olin venäläinen, eikö se ole niin? Mä oon kuullut sen pari kertaa, mutta enemmän kyllä se, että mä oon niinku saksalainen. Pari kertaa mä oon kuullut Norja, tai silleen, että mä oon norjalainen, mikä oikeastaan totta, mä oon norjalainen. Fun fact. Mut niin, nyt te kuulette vähän suomea. Suomalaiset voitte laittaa peukut ylös. Toi on myös semmonen cringe-sana. Peukut ylös. Mut niin, voitte laittaa peukut ylös, thumbs up, jos olette suomalaisia. Tai muuten vaan. Mä kerroin, että mun isi on täällä. Eli se toi mulle ison matkalaukun, minkä mä pakkaan nyt, koska mulla on ihan sikan kamaa täällä, mitä mä oon niinku ostanut ja muuten niinku mitä mä toin tänne. Just jotain niinku takkeja tälleen, mitä ei enää tarvita. Koska täällä on lämmin, niin mä pakkaan ne tähän. Tää oli varmaan once again aika messed up video, mutta ei se mitään. Saitte kuulla vähän suomea. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Jos te tykkäsitte, laittakaa peukut ylös. Nähdään mun ensi videossa. Moi moi!